No niin! Voi perhana! Ismo, lopeta! Ettes yhtään häpeä. No moi, mitäs meidän julkis? No mikäs on kunta? No, sanotaanko nyt näin, että... No kyllä tämä tuli nyt jo selväksi. Mitäs toi tarkoitti? Enhän mä nyt tosissani. No, mitäs se lääkäri sanoi? Minä yritän murtautua puustiselle. Mutta älä sä kuitenkaan rupee noihin hommiin. Mitä? Seppo. Kyllä sä oot melkoinen musta mies. Sitä paitsi sillä siisti. Ismo. Kuulit sä? Mitä? Joku kolahti. No ei kai. Kyllä. Voi saakeli tätä elämää. Voi perhana sun kanssas. Seppo. Kyllä sä oot melkoinen helvetti. Homo. Mitä helkkaria? Ismo, lopeta! Sen verran sanon vaan, että vaarallisen paljon alat kuulostaa äidiltäs. Seppo, suus kiinni nyt. Oli Kari sentään antaa mulla olla rauhassa, mutta sinä mäkätät ja määräilet ihan kohta yhtä pahasti kuin äiti. Sinä turpa kiinni nyt. Perhana. Persuksiin. Siitä sait. Sitä paitsi vastaan mulle yhteen asian rehellisesti. Tuletko sinä minulle vaimoksi? En ikinä. Et voi olla tosissas. Kiitos, hei.